se äsken kääntynyt? Taisi olla vähän enemmän tietysti. Joo, se ei tosiaan, se auto ei kauheasti halua pysähtyä, että se tykkää vaan mennä. Onks tää poliisiauto tääkin vai? Ei. Löytyy Donator Shopista. Nyt te tuutte. Vittu te tuutte lujaa muuten. Mä oon lauta tää! Mitäs vittu me muuten piipas tollain? Se poliisiauto sitten. No mä ostin sen Donator Shopista ja mä en oo mikään poliisi edes. Vittu te menitte lujaa. Salo seinä.